37, Rouhi-Elimäki 55, Mikko Virtanen sekä 58, Herttu Hynynen. Joukkueenjohtajana Marko Ryhmän, vastuuvalmentaja Lauri Merikivi ja valmentaja Jukka Varhanen, Marko Tuomainen, Mara Arvonen ja Tavanna Ryhmäinen, Ivar Pelosaja. Espoon Vesaseksinä, Rouhi-Elimäki 55, tervetuloa Mestisviihteen pariin Keuruulle. Keuruulla alkamassa ottelu, jossa kohtaavat kotijoukkue Keupa HT sekä vieraaksi saapunut Heinolan Pelitat. Tänään asiantuntijakommentaattorina lähetyksessä on Keupa HT-legenda. Kommentaattorinakin jo muutamaan otteeseen kunnostautunut Tomi Ahonen. Morjesta, Tomppa. Tervetuloa Mestisviihteen pariin Keuruulle. Tämän illan otteluun Keupa alkamassa ennen maajoukkuetaukoa, jossa kohtaavat voittoa ja Keupa HT sekä maajoukkuetaukoa jälkeen saapunut Lempälässä Heinolan Pelitat. Nekin vieraana ja tänään asiantuntijakommentaattorina lähetyksessä on mites tänään Keupa HT-legenda. Taas niitä pisteitä aletaan laatimaan, kun sarjataulut kunnattuu, että kunnostautunut niin aika vaihtelevasti on kyllä pelannut. Ja tervetuloa, en nähnyt viime pelijällä kielmasta, mutta tämä maali on ollut erittäin epätasannut peli sinänsä Keupalta, että ensimmäinen erä sinne vaihtelevasti sitten on ollut huomattavasti parempaa, mutta se ei riittänyt pisteelle asti. Tänään asiantuntijakommentaattorina lähetyksessä on, miten tänään Keupa HT-legenda. Keupa HT-legenda. Kyllä nyt pitäisi taas niitä pisteitä aletaan laatimaan, kun sarjataulut kunnattuu, että kunnostautunut niin aika vaihtelevasti on kyllä pelannut. Ja tervetuloa, en nähnyt viime pelijällä kielmasta, mutta tämä maali on ollut erittäin epätasannut peli sinänsä Keupalta, että ensimmäinen erä on sinne vaihtelevasti sitten on ollut huomattavasti parempaa, mutta se ei riittänyt pisteelle asti. Tänään asiantuntijakommentaattorina lähetyksessä on, miten tänään Keupa HT-legenda. Kyllä nyt pitäisi
Thank you.
voitettu. Yeah.
peli tai Thank you.
Niina, hyvä yleisö seuraavaksi. Niina Lius, joka kilpailee kansainvälisessä juniorissa. On iältään 18 vuotta ja aloittanut 6-vuotiaana luistelun. Ja hän esittää tässä lyhyt ohjelmansa.
Ja kohti toista erää, joka alkaa ihan hetken kuluttua. Toiseen erään lähdetään tilanteessa 1-2. Ja Nina Lius, joka tuossa ensimmäisellä juuri hetki sitten erätaulaan esiintyi taitoluistelija, niin on muuten peliajan seurannassa täällä toimitsijana täällä Keurulla, joten tämän näköistä toimitsijaa täällä kentällä puolella pyörähtelee aina silloin tällöin. Kiekko kulmaukseen Keupaa, pistää sen sinne maalille, Larmi nappaa kiekon haltuunsa ja ottaa ensimmäisen pelikatkon tähän toiseen erään. Tomppa, minkälaisia mietteitä luulet, että siellä on, tai ajatuksia kotijoukkueen kopissa, tai vastaavasti vierasjoukkueen kopissa käyty? Varmaankin niitä, mitä toiseen erään aina tulee, että on pitkä vaihtomatka ja pitkiä hyökkäyksiä pitäisi saada ja näin. Että katsotaan, että kumpi sitä pystyy paremmin toteuttamaan ja se yleensä viestää toista erää, kumpi tekee niitä oikeita juttuja. Kiekko kulmaukseen, pelitat, kiekko maalin taakse. Keupa katkaisee tämän hyökkäyksen ja sitten jälleen sieltä oman maalin takaa. Lähestulkoon lähdetään sitten nostamaan ylöspäin. Pitkänen nostaa. Pyrsky palauttaa sinne maalin taakse. Maasalo. Pitkänen siinä maalin edessä ja sieltä sitten tulee laukaisupaikka. Pälve ei lähde laukomaan vaan syöttää ja siinä on sitten paikkaa Keupalla maalin edessä. Ja kovaa taistelua siinä onkin, mutta Larmi pitää maalinsa tässä tilanteessa puhtaana, kun minuutti ja sekunti pelattu toista erää. Liigatilanteet, tai käydäänpä ensin Mestistilanteet läpi. Hokkileki 0-1, Kiekko Vantaan Jokipojat 1-3, JYP Akatemia Hermes 1-0. Tarkkanen kiekko pelitat päätyyn. Larmi pysäyttää maalinsa takana Sopanen. Vili Sopanen, jonka meikäläinen ainakin hyvin muistaa tuolta JYP-ajoista aikanaan. Tietysti Lahden pelikaas on se tutumpi osoite miehellä, kun siitä sitten kiekko maali eteen. Ja pysyy edelleen alueella Sopanen. Hänen menonsa pysäyttää Tarkkanen. Sitten Karalahti taklaa seuraavaa miestä ja Keupa nostaa kiekon pois omalta alueelta. Palautus keskialueelle. Nyt on paitsi jo tilanne, sen Keupa purkaa. Ja pelitat lähtee hyökkäykseen. Kiekko sinne maalille. Karjalainen siellä etelee. Menee nurin tilanteessa, kun sitten tulee jo pelaamo hyökkäysalueelle. Harhauttaa siinä Väinölän matkassa tuo kiekon kulmaukseen. Kiekko viivaan. Keupa pitää kiekon alueella nostomaalille. Ja Larmi nappaa se haltuunsa. Siitä pelikatko. 2-0-6 pelattu toista erää ja jokainen yskäsy kuuluu täältä toimitsija-aitiossa tällä hetkellä. En tiedä miten saisi noita ääniä vähän rajattua, että ihan kaikki jutut lähde maailmalle. Aloitus pelittapäädystä. Koivistoinen voittaa aloituksen. Olli Tervo laukoo. Laukaus menee ohi maalin. Pelitat nostaa keskialueelle ja siinä sitten jälleen paitsio pysäyttää peliin. Haetaan asetelmia. Vähän hermostunutta peliä ehkä tää alku. Siellä kuvissa Rautakorpi käy Niemisen kanssa keskustelua. En tiedä mitä käsiä levittelin siihen malliin. Ja omasta kokemuksesta niin Kalalta siitä voi tulla oikeastaan kaiken näköistä. En tiedä sitten mikä oli jutun juoni. Kiekko kulmaukseen ja kohti viivaa tulee laukaus, menee ohi maalin. Keupa ensimmäisenä kiekkoon. Kiekko ränniä pitkin sinne Koivistoiselle. Pälve kiekko maalin takana. Ja sitten lähtee Keupa hyökkäysalueelle. Klevu jättää siihen Simon Taipaleelle. Mies pistetään nurin kiekko maalin taakse. Ja pelitat tulee Sopanen. Pystynosto sinne Karjalaisen maalin taakse ja sitten menettää Keupa kiekon ja siitäkö tulee sitten maali. No, lähellä ainakin on. Hyvin Karjalainen paikkasi oman virheensä siinä, että
pahan paikan, sai suoraan pelistä lapaa ja maali eteen. Siinä oli muutamakin torjunta, kerkes karjalainen ottaa. Että. Siinä oli melko lailla 2-0 vastaan hetken aikaa tilanne. 3 minuuttia vähän reilut pelattu toista erää, kun lukemat 1-2 täällä Keuruulla. Hokkileki 0-1, Kiekko-Vantaa Jokipojat 1-3, JYP Akatemia Hermes 1-0 siinä tilanteet ilmuista. Mestisotteluista Tarkkanen kiekko maalin takaa eteenpäin siihen Mörskylle. Metsola nostaa kiekon Keupa päätyyn. Keupa lähtee rakentelemaan hyökkäystä sieltä puolustuksen kautta uudestaan. Pitkänen nostaa kiekon päätyyn. Metsola ensimmäisenä kiekkoon, Mörsky, Maansalo kaksikko sieltä Keupasta taistelemassa kiekosta. Kiekko pysyy alueella. Ja pysyykö vieläkin? Ei pysy siinä. Ynönen saa sen keskialueen puolelle. Keupa palauttaa sen välittömästi sinne maalin taakse. Mörsky kiekkoon. Kiekko viivaan. Olli Tervo laukoo. Ja siihen puolustukseen osuu Sopanen. Siellä vähän Metsola loukkaa itseään. Pitelee sellaista ilmettä tällä hetkellä, että sattui. Myllymäki laukoo. Ja se osuu tällä kertaa sitten Keupa-pelaajaan tämä laukaus. Sopanen kiekko eteenpäin, mutta miehen meno pysähtyy siinä. Alanne törmää ensimmäiseen mieheen ja sitten kulmauksesta nosto keskialoitta kohti ja kovaa taklaus siellä Yllylahdelta, kun sitten tulee Pulliainen hyökkäysalueelle, lähtee haastamaan siinä puolustajaa, mutta menee tilanteessa nuriin ja kiekko karkaa viivalle. Keupa pitää kuitenkin kiekko alueella ja lähteekö tästä sitten seuraava Keupa pyöritys käyntiin, kun Pulliainen hyvin suojaa kiekkoa siellä kahtakin miestä vastaan, saa siinä hieman apuja siitä sitten Karvisesta. Kiekko viivaa kohti. No, eipä menekään. Se pysyy sillä kulmauksessa. Nosto keskialueelle. Tälve. Pulliainen ohjaa eteenpäin. Kleruu ensimmäisenä kiekkoon. Saako pidettyä kiekko hyökkäysalueella? Kiekko viivaan. Pälve menettää sen kuitenkin keskialueen puolelle. Eikä voi saman tien laittaa sitä hyökkäysalueellekaan siinä, kun oli paitsi jo tilanne Keupalla. Laukaus maalille. Hyvä napakka laukaus, mutta ilman maskia ei mene kyllä maajoukkueen maalivahdille. Hieno nähdä Myllylahdelta siinä pari, just hidastuksessa tuleekin kovia taklauksia ja semmoista äijämäisyyttä, mitä varmasti tarvii, että Keupa nyt ei ihan hirveästi tällä fyysisellä pelaamisella kyllä ole esiintynyt. Siinä Hynönen joutui hetken aikaa laskee 2 siinä tuon taklauksen jälkeen. Aloitus pelitapäädystä. Kiekko keskialueelle. Tarkkanen palauttaa sinne Larmin maalin taakse. Sopanen hyvin suojaa kiekkoa. Taitava on tämä pitkä, isokokoinen puolustaja, kun sieltä tulee Keupan tasoitus. Ja Mörskykö se ohjaa? Kyllä, Mörsky ilmeistä päätellen sai mailan väliin. Että. Joo. Ja isoja minuutteja pelaa pojat. Että. Jos ei mies käy niin sanotusti kuumana, niin ainakin lämpenemään päin kovasti on siellä. Kultakypärä vaan entistä enemmän kiiltelee. Hieno maali. Ja siitä Niemiseltä taas hyvä peluutus, että silloin kun kulkee, niin poikia kentällä. Että. Siitä tulee. Joo, siitä pääsi metristä ohjaamaan, että ei siinä maalivahdilla enää, että jos se oikein suuntautuu, niin on kyllä aikaa enää sitä kiinni syö. 2-2 lukemat ja maalintekijä kuullaan hetken kuluttua kuulutuksesta. Kyllä, Juuso Mörsky maalintekijä on. 2-2 lukemat, kun 5:54 pelattu toista erää, aloitus keskialueen puolella. Koivistoinen voittaa aloituksen puolustuksen kautta sieltä. Keupa jälleen lähtee hyökkäystä nostamaan. Simon Taival nostaa sinne pulmaukseen. Ynönen ensimmäisenä kiekkoon. Simon Taival miestä taklaa sen verran, että siinä Keupa saa
saa hetkeksi kiekko itselleen. Koivistoinen. Päällä V. Nosto sinne Keupa maalille. Sevänen nosto keskialueelle. Ja nyt jälleen sitten kiekko pelaajille. Nyt on Keupalla tulossa paikka. Karvinen tulee kiekon kanssa sinne päätyyn. Siihen pääsee kuitenkin Hiltunen väliin. Hiltunen joutuu siinä vähän helteeseen Keupa karvauksen kanssa. Kiekko jää sinne kulmaukseen. Simo on taivalla. Mutta siinä on ensimmäisenä ruotsalainen. Kiekko keskialueelle. Ja jälleen Keupa omalta alueelta sitten joutuu sitä vauhtia hakemaan. Nosto, pitkä nosto sinne pelitta-alueelle. Ja sieltä tulee pelitat hyvillä harhautuksilla. Sieltä tullaan vasenta laitaa. Kiekko karkaa maalin taakse. Myllymäki nostaa ja taitaa mennä pitkäksi. Ja niin menee. Pitkä kiekko ja aloitus tuodaan. Keupa päätyy. Huomattavasti paremmalla ilmeellä kyllä Keupa nyt tässä toisessa erässä liikenteessä kuin sinä ensimmäisessä, että siellä oikeasti on sitä halua ja se näkyy kyllä siinä, että päästään hyökkäyspäässä paljon enemmän riistoihin ja saadaan sitä kiekkoa, että oikea suunta on kyllä. Miten näkisit Tomppa, kun 0-2 tullaan 2-2, miten se muuttaa henkeä joukkueessa? Kyllähän se aina nostattaa, että jos varsinkin noin niin sanotusti heiko eka erä alun jälkeen, että on päässyt tasoihin, niin kyllähän se on pelistä taas ihan uusi. Että siitä pitäisi yrittää vaan ammentaa sitten sitä lisää sitä voimaa siihen omaan tekemiseen. Hyvä torjunta jälleen siinä karjalaiselta. Käsi käy ja kiekko on räpylässä. Aloitus Keupa päädystä. Ruotsalainen vastaan. Hyvä siinä. Maasalo aloituksessa vastassa. Myrsky nostaa kiekon siihen keskelle Pitkäselle. Pitkänen pistää päätyy Myrsky ensimmäisenä perään. Ja nyt kyllä on positiivisesti sanottuna lämpöisenä on kyllä Myrsky. Nosto sinne maalille Tarkkaselta. Larmi nappaa kiekon. On vauhtia. Möllin jaloissa. No on, että siellä on saanut pojat, nyt viime peleissä on saanut kyllä Tane ja Mölli tuosta omasta pelaamisesta kiinni, että hyvä tähän tuonne näyttää, että siellä ollaan halukkaita ja peliaikaa tulee sitä mukaan, kun on hyvä meininki. Koivistoinen vastaan Koponen aloituksessa, aloitus pelittä päädystä, Koponen voittaa aloituksen. Kiekko kulmaukseen, Metsola nostaa sinne toiseen kulmaukseen, Keupa ensimmäisenä kiekkoon, Metsola ei saa kiekkoa pois alueelta, se tulee siihen maalille, siellä on Simon taivalla ohjaamassa ihan maali edessä, tilanne jatkuu ja kiekko karkaa, aina Keupa päätyy asti, Olli Tervo joutuu siinä vähän jyrää alle ja sitten kiekko saadaan Kukonlehdolle sinne hyökkäysalueelle. Laukaus tulee, jää siihen maali eteen pelattavaksi, mutta siihen pääsee pelitat väliin ja kiekko keskialueelle. Hyvällä hyökkäyksellä tulee nyt pelitat ja paikka on laukoa. Siinä oli Tuhkasella hyvä paikka, mutta sitten kiekko toiseen päätyy ja pitkä kiekko. 8.52 pelattu toista erää. Hokki Leki 31 minuuttia 0-1. Kiekko Vantaa Jokipojat 29 minuuttia 1-3. Ja JYP Akatemia Hermes 27 minuuttia 1-1. Liigassa HPK Kärpät 1-3. Kalpa Blues 0-2. KK Lukko 1-0. Sport Ässät 2-1. Ja Tappara JYP 2-0. Siinä tilanteet liigan puolelta. Kiekko siihen Keupa maalille, karjalainen nappaa kiekko haltuunsa ja siitä peli katko. Ja nyt kun käytiin juurikin tilanteet Mestiksestä ja
liigasta lävitse, niin katsotaanpa maalivahtien torjuntoja. Nimittäin ensimmäisessä erässä tässä ottelussa Keupa maalilla Antti Karjalaisella 6 torjuntaa, Emil Larmilla 7 torjuntaa, ja näyttäisi tässä erässä olevan identtiset tämän tilaston mukaan, eli 6 ja 7, eli laukausten valossa aika tasasta. Niin joo, niin näyttää tulostallakin oleva, että joo, sielläkin on tasasta. Tärkeistä pisteistä luonnollisesti taistellaan. Siellä jos nyt katsellaan, no siellä on Hermes tullut tasoihin JYP Akatemiaa vastaan. Tällä hetkellä tuossa niin kuin viiva alapuolella JYP Akatemia 16 pisteessä, Keupa 14, niin on tärkeitä pisteitä jaossa. Oi, ja Keuvalle joka ikinen peli on tärkeä, että ei ole ehkä mennyt niin kuin on suunnitellut, että itse ainakin ootin, että olisi huomattavasti enemmän pisteitä tässä vaiheessa kautta, mutta joka pelistähän niitä saa, että niitä on vaan alettava raapimaan. Ja tasaisia pelejä on ollut paljon ja moni peli on kääntynyt vastustajalle ehkä sillain niin kuin pienellä erolla tällä kaudella. Kun kiekko sinne kulmaukseen pelität, laukaus menee ohi maalin, kiekko pysyy edelleen Keupa-alueella. Karalahti luistelee kiekon perään, taklaa siinä Viljasen tilanteessa kiekko kulmaukseen. Karalahti siellä pitkän vartensa kanssa sitten kamppailee, kun sitten tulee Keupa hyökkäysalueelle. Ja siinä sitten estetään pitkästä sen verran, että siitä lähtee iso mies, nuorten maajoukkuepakki Eetu Sopanen sitten rangaistusaitioon tästä estämisestä. Kun 10.02 erää jäljellä, eli 9.58 pelattu. Tätä joo, ei varanne tälle ruveta sanomaan, että oli oikeutettu vai ei, mutta se on hyvä, että mulle tuli YP, sanotaanko näin. Joo, kyllä jo live-tilanteessa katsoi, että siinä meni mies nurin ja pilli soi. Se on vihelletty ja ei laiteta vasta. Koivistoinen, Koponen vastakkain aloituksessa. Koponen voittaa aloituksen, Metsola kiekko eteenpäin ja sitten laidan kautta ei tule keskialueelle, mutta poppii siltä verran sopivasti siinä sitten Metsolalle, että on helppo työ nostaa kiekko sinne Karjalaisen maalin taakse. Ja nyt sitten Keupa menettää kiekon, Koponen nousee siihen maalin kulmalle, nostaa ja pääseekö siitä Hynönen laukomaan, ei pääse, vaan siihen pääsee Rapa ja ranskalainen väli, eli Valentin Clerux. Ja tämä oli ainakin kolmas erilainen lausuntatapa tästä miehestä, kun sieltä sitten kiekko eteenpäin tulee keskialueelle. Pelitä paikkaa siinä sitten rakennellaan. Vähän erikoisesti siinä nyt tällä kertaa sitten pelitta hyökkää ja menee tilanteessa nuri. Myrsky tulee hyökkäysalueelle ja lähteekö tästä nyt sitten ylivoimapeli pyörimään siinä Elimäen luistimiin, kiekko pomppii ja sieltä tulee sitten 2-2 vastaan, pelität alivoimalla, poikka on, mutta ei tule maalia ja Myrsky polkee toista päätyä kohti, 50 sekuntia Keupa ylivoimaa jäljellä, näppärä jättö siihen Simon Taipaleelle, hän lähtee kiertämään sinne maalin taakse, Simon Taival, jolla jalka kulkee, jos toinenkin, kun siihen pääsee pelität väliin ja kiekko keskialueelle. Nosto Karjalaisen maalille ja nyt on Karjalainen pakotettu sitten nappaamaan peli poikki. Kylläpä se oli erikoinen hyvä, että joo. Siinä vähän, no jos myös kyllä vähän, mutta itse luottamus kun on tapissaan, niin silloin tehdään, että siitä pääsi kyllä hyvin kanttaamaan maalle tässä ja kiekkokin pomppasi siihen, mutta onneksi ei päässyt pelittömiä siitä huitumaan sisään, mutta noita tulee silloin, kun on itse luottamus tapissaan ja haluaa ratkoa tilanteita, niin noita välillä tulee, mutta katsotaan, jos sitten toisessa päässä Myrsky tekisi sitten oman ratkaisunsa ja nähtäisi se tulosta jollakin. Ja lyhyen matematiikan mukaan se olisi jo sitten Myrskylle kolmas maali tässä ottelussa, jos sitten vielä menee, niin pitää kyllä luntata tulostaululta. Kyllä näin on, näyttää myöskin tulostaulu, eli kaksi maaliahan Myrskyllä tässä ottelussa jo on, kun Karalahti hakee kiekkoa sieltä omalta alueelta, tarkkainen Myrsky. Myrsky nostaa sinne
hyökkäyksen kärjessä olevalle isolle miehelle, eli Keni Karalahdelle. Sitten puolenvaihto pitkänen ja nyt on joukkue täysilukuiset, vaikkei kuulutusta tulekaan. Nyt se myöskin kuulutustilanteesta tulee. Pulliainen, siihen pääsee Elimäki väliin. Pulliainen taistelee ja kiekko tulee kuitenkin keskialueella puolelle pitkänen. Ja puolustuksen kautta sitten nyt on vähän vaikeuksissa, siinä pomppii lava yli kiekko Pälveeltä. Karvinen nostaa kiekon Pelitta alueelle. Pelitat kiekko kulmaukseen Koponen. Ja maalin takaa jälleen sitten nyt pääsee Keupa väliin. Mutta Pelitat saa kiekon keskialueelle. Karvinen ensimmäisenä kiekkoon nosto takaisin Pelitta alueelle. Siinä on nyt sitten ranskalaishyökkääjä korkeammalla karvaamassa. Kukonlehto tulee sitä roolia hoitamaan, kun Pelitat saa vaihdettua viimeiset miehet tähän ketjuun ja tulee hyökkäysalueelle. Laukaus tulee, on paha laukaus, kun kiekko pomppii siihen P-pisteen tuntumaan. Pelitat pitää edelleen kiekon alueella, Tuhkanen vaihtaa puolta ja sieltäkö tulee sitten laukaus. Kyllä tulee Hiltuselta, Keupa pääsee väliin ja nosto vain sinne päätyyn. Tästä tulee pitkä kiekko Simon Taipaleen nostosta ja aloitus tuodaan Keupa päätyyn. Hyvä veto oli Sopaselta siitä. Kanttas keskelle ja pääsi laukkuun, mutta hyvin karjalainen otti takapatilla. Että hokkileki 36 minuuttia 1-1, Kiekko-Vantaa Jokipojat 33 minuuttia 2-3, JYP Akatemia Hermes 32 minuuttia pelattu 2-1. Ja tällä kun 6.35 erää jäljellä lukemat 2-2 ottelussa Keuppa HT Pelitat. Hoivistoinen kiekko keskialueelle, hyvät kaarrokset ja kiekon tuonti hyökkäysalueelle. Simon Taivan laukoo 3 metriä ohi maalin. Sitten kiekko tulee maalin taakse, Koivistoinen kiekko saa mukaansa. Sieltä tulee Pelitat ja Sopanen. Sopanen siellä näppärästi mukana hyökkäyksessä. Nyt joutuu Karalahti siinä hieman vaikeuksiin sitten Virtasen kanssa. Pelitat, paikka tulee, laukaus menee ohi maalin. Kiekko kulmaukseen hyvin, Sopanen nousee sieltä puolustajan paikalta jälleen tukemaan tätäkin hyökkäystä. Hyvin Sopanen suojaa kiekkoa, taitava puolustaja puolustamaan ja myöskin tukemaan näitä hyökkäyksiä, kun sieltä sitten tulee paikka, laukaus ja on ihan tyhjä maali, mutta ei pääse paluukiekosta sitten laittamaan Pelitat. Emä joukkuetta on jälleen johtoon tässä ottelussa, kun kiekko tulee ränniä pitki Pälve. Nosto eteenpäin, Kukonlehto tuo kiekon sinne kulmaukseen. Hyvin suojaa kiekko maalin taakse. Kukonlehto maalin eteen, Pälve vaihtaa puolta, laukaus Seväseltä tulee siihen maalin kulmalle. Itä ei pelaamo pääse tilanteisiin, kiekko tulee keskialueelle. Ja nyt pitää kiirettä sitten. No, sieltä tulee rangaistus Pelitoille. Ja aivan selkeä kampitus. Joo. Nyt sitä maalia, että jos edellinen YV oli aika sekainen ja siellä ottaakin heti Nieminen ryhmän koolle ja antaa ohjeet. Juha Suni, kampitus. 2 minuuttia aikaan. 35.05. Ja ei olekaan tänään vielä nähty tätä YV-pelaamista ollenkaan, että se tulee Myrsky ja Maasalo ja Pulliainen, Tarkkanen ja Simon Taivalla 4 hyökkäjällä. Ja Maasalo, Koponen vastakkain aloituksessa. Koponen voittaa aloituksen kiekkomaalin taakse ja purkurenniä pitkin välittömästi. Keupa päätyyn. Kiekko sillä Keupan maalin takana. Tarkkanen lähtee rauhassa sitten nostamaan kotijoukkueen hyökkäystä kiekkoalueelle. Maali eteen tulee. Maasalo saako
Keupa pidettyä kiekon alueella ei saa, vaan se tulee keskialueen puolelle. Tarkkanen. Ja nyt hieman pieneen menee, pieneen tilaan tuo Keupa. Kiekon tuonti. Hyvin karvaa kyllä myöskin Pelitat. Liikkuvaa alivoimaa. Aktiivista alivoimaa pelaa Pelitat tällä hetkellä, kun Mörsky. In Mörsky we trust. Mies tuo kiekon hyökkäysalueelle. Pulliainen kiekon perään. Mörsky. Sitten pitää kiirettä Pelitta puolustuksesta. Metsolalla kiekko pysyy alueella. Päällä V. Ja nytkö sitten lähtee vihdoin ja viimein se kotijoukkueen ylivoimapeli pyörimään. Mörsky. Sevänen laukoo. Ohi menee kiekko kulmauksessa. Saako Keupa pidettyä kiekon? Kyllä saa. Pälve. Pälve lähtee laukomaan. Maasalo takaisin Pälveelle viivaan. Pälve nostaa. Menee yli maalin. Sevänen. Eli Mäki tulee tilanteeseen. Kiekko sinne maalin taakse. Ensimmäisenä kiekko on Hiltunen. Ja sitten kiekko pois alueelta ja pelikatko. 21 sekkaa vielä ylivoimaa jäljellä. Joo, ei kyllä nyt ihan taaskaan lähtenyt. Aloitus Pelitta päädystä. Siellä Rautakorpi ja Heiskanen mietti, että mikä oli vialla. Koivistoinen Keupa-aloittajana voittaa aloituksen. Pälve. Sevänen laukoo. Ja Pelitat purkaa. Tärkeä purku Pelitoilta tähän väliin. Karjalainen pysäyttää sinne maalinsa kulmalla. Ja muutama sekunti vielä Keupa ylivoimaa jäljellä, kun tästä sitten tulee, taitaa tulla vielä pitkä kiekko. Ja näin tapahtuu. Aloitus viedään takaisin Keupa päätyyn. Hokkileki. Kahden erän jälkeen 2-1. Kiekko Vantaa Jokipojat 2-3. JYP Akatemia Hermessä 34 minuutin kohdalla 3-1. Ja äsken kuvissa oli suomalainen mies. Aloitus Keupa päädystä. Keupa voittaa aloituksen. Sevänen. Kiekko kulmaukseen. Ränniä pitki kohti keskialuetta. Pelitat pitää se alueella. Kiekko sinne maalintaan. Se ruotsalainen taistelee siellä kahta Keupa-miestä vastaan päädyssä. Ja sitten Keupa saa nostettua kiekon keskialueelle. Avausmaalintekijä Hynönen kiekon kanssa. Nosto. Keupa päätyy päällä V. Kiekon perään. Tulee keskialueelle. Karvinen luistelee sinne perään maalin taakse. Larmi pysäytti sinne maalin taakse ja sieltä lähtee sitten Pelitat jälleen nostamaan hyökkäystä. Ohjaus sinne kulmaukseen. Karalahti ensimmäisenä kiekkoon ja on sen verran pitkä mies ja pitkä maila, että siihen ensimmäisenä ehtii ja oma taklaus siinä laidan vieressä. Onneksi siinä ei pelaaja loukkaannut, kun siinä sitten Kukonlehto jallittelee, mutta Pelitat pääsee väliin. Ja puolustuksen kautta jälleen nyt pomppii vähän ilkeästi kiekko. Karvinen saa kiekon matkaansa, jättää sen siihen Kukolehdolle. Kukolehto nostaa maalille. Myllylahti siellä ensimmäisenä irtokiekkoja kärkkymässä. Keupa pitää kiekko alueella. Kukolehto Hiltuneen saa kiekko eteenpäin ja saa myöskin mailasta kasvoihin. Ja siitä, sitä ei tuomari huomaa. Sillä Keupa-pelaajan maila nousee Pelitta miehen kasvoihin ja peli jatkuu ja vieläkin siellä Hiltunen tuskaisen näköisenä siinä omalla alueella. Nyt lähtee, taitaa mies lähteä vaihtoon. No eipä pääse vieläkään, kun sitten paitsi jo pysäyttää pelin ja peli katko. Tilanteet liigaotteluista HPK Kärpät 1-4, Kalpa Blues 0-2, KK Lukko 1-0, Sport Ässät 3-1 ja Tappara JYP 2-0. Ja Kärpät, niin joo, Kärpät 1-4. Katso, että tuliko siellä jo seuraava maali. Laukaus, Keupa päätyyn, Keupa kulmauksessa, Suni.
kukaan sen kiekon sieltä lopulta kaivaa. Sen kaivaa Pitkänen, jättää sinne taakse puolustukseen kiekko keskialueelle. Sopanen, leviitys sinne Sunille. Nosto Keupa-alueelle, Karjalainen pysäyttää puoli minuuttia. Toista erää jäljellä 2-2 lukemat. Keupa johtaa tätä erää lukemi 1-0. Ja sitten tulee vaaran paikat siinä Keupa maalille. Uhuh, suoraan omalle maalille laitettiin. Ja hyvä, ettei siinä sitten Keupa-pelaajat pääse maalintekijätilastoihin. No, tilastoihinhan ne ei mene, jos omaan tekee. Mutta nyt sitten Keupa on hieman pinteessä kyllä omalla alueella. 5 sekuntia erää jäljellä. Ja pelastaako Summeri tällä kertaa nyt sitten Keupan ahdingosta. Ihmeen vaikeuksissa oli kyllä Keupa viimeisen tuossa lopussa. Joo, vähän huolimatta. Kiekko vähän pomppi ja siinä oli ihan puhas 2-0, mutta onneksi se syöttö osunut lapaa pelitöllä, että ei tullut edes laukausta. No, toka erää 1-0 Keupalle. Minkälainen erä? No, se olisi luullut olevan noiden jäähyjen myötä ehkä enemmän Keupan hallinnassa, mitä se loppupeleissä sitten oli. Että pelit sai silloin tällä. Yleensä kyllä Keupan virheistä ne parhaimmat paikkansa, että mutta ei, YV ei vaan tuntunut toimiva, että oli lähdössäkin aika vaikeuksia ja ei oikein pyörimään saatu, että mutta jäähyt oli nyt poissa, mikä vaivasi ensimmäisessä erässä kyllä, että parempi se näinpää jo. Sitä on helpompi kehittää sitä YVtä, kun saa niitä YVtä, kuin se, että itse istuu boksissa. Antti Karjalaisella toiseen erään 9 torjuntaa, Emil Larmilla 11 torjuntaa ja ottelun tuomaristo unohdin esitellä tässä tuossa alussa, niin päätuomarit Jukka Virta, Mika Levänen, linjatuomarit Jonne Vares, Niko Leppänen, tässä siis ottelun tuomaristo, mutta lähdetään juomaan kylmää kahvia, meikäläisellä on näköjään eka erätä on kahvit tuossa vielä juomatta, niin sitä kohti ja kuuntelemaan erätaukojuttuja. Jatketaan, kun kolmas erä on valmiina alkamaan. Thank you.
2-2 tilanteessa lähdetään kolmanteen erään. Tasaiset lukemat taululla ja tasainen otteluhan tämä muutenkin melko lailla on ollut, kun sieltä Keupa ensimmäisen aloituksen voittaa omalta alueelta, lähtee rakentelemaan sitten hyökkäystä, nosto päätyy, mutta tämä menee pitkänä päätyy ja aloitus tuodaan Keupa päätyy. Siellä on Simon Taival ja jaa, siellä meinasi loppua ihan lause kesken, kun tuomarit tuli väliin. Joo, en kyllä nähnyt, että mistä lähti, mutta on hyvä, että on tunnetta. Tunnetta pelissä. Siinä Simon Taival ja taisi olla Sopanen, jolla oli toisilleen kovastikin asiaa hetki sitten. Aloitus Keupa päädystä. Koivistoinen Koponen vastakkain aloituksessa. Koponen voittaa aloituksen, eli Mäki laukoo. Menee ohi maalin. Sopanen pitää kiekon alueella. Simon Taival tulee miehen. Äskeinen juttukumppani siinä kiekkoa hakemaan, kun Keupa laittaa kiekon keskialueelle. Taas ovat taas siinä ovat toissaan kiinni. Joo, ja nyt saadaan sitten jutut varmaan loppuun asti juteltua, kun siinä paikka pelitoilla Keupa nostaa kiekon pelittä alueelle. Suni ei saa kiekkoa keskialueelle. Ja sitten uusi yritys siihen, Keupa on päästä väliin, nosto, Keupa päätyy, siitä tulee pitkä kiekko ja aloitus. Pelitta päätyy, joo, siellä oli jotain asiaa, siellä oli miehillä toinen. Puolet paistot olivat toisissaan kiinni tuolla ja linjari koko ajan välissä, että jotain ilmeisesti oli. Että hampaan kolossa. En tiedä, onko yhteistä historiaa. Mutta jos ei, niin ainakin tästä eteenpäin. Ilmeisesti voi veikata, että katselevat vähän, että missä toinen menee. Aloitus pelittä päädystä. Kiekko jää siihen pelattavaksi maali eteen. Kiekko kulmaukseen, Mörsky ensimmäisenä hakemaan. Pitkänen, Karalahti nostaa kohti maalia. Sitä ei Mörsky saa, siihen pääsee pelittä puolustusväliin. Ja sieltä sitten oman maalin takaa tullaan. Siinä menee mies vähän nurin siinä Väinöllä tilanteessa. Karalahti ei saa kiekkoa purettua, saa sen kuitenkin itselleen uudestaan, jättää taakse Mörsky. Puolen vaihto ja siinä on vaihto kesken, ei onneksi, Keupa onneksi sieltä ehtinyt mies tulla vielä jäälle, kun oli kiekko tuli siinä vaihtoon menevän lapaan, kun sieltä pelitat hakee uutta hyökkäystä, mutta ei tällä tavalla, pitkä kiekko ja aloitus toiseen päätyy. Vähän roiskimista on. Joo, tunnustalle alkaa kolmas erä nyt, että 1:53 pelattu. Kolmatta erää, 2-2 lukemat, Karvinen kyyristyy siinä Keupa-aloittajaksi, voittaa myöskin aloituksen. Kiekko pysyy Keupalla ja alueella. Pulliainen kiekon perään sinne kulmaukseen. Ja sieltähän sitä sitten kaivetaan. Oikein porukassa kiekkoa. Hynönen laidan kautta purkuyritys. Keupa pitää kiekko alueella, mutta tulee keskialueen puolelle. Puolustuksen kautta jälleen nostetaan eteenpäin Karviselle. Karvinen pomputtaa. Ja Olli Tervo vaan. Kukonlehto pääsee laukomaan. Pelitat lähtee nostamaan hyökkäystä kiekkoa hyökkäysalueelle. Ja maali eteen tulee, laukaus tulee, menee kulmaukseen. Pelitat pitää kiekko alueella. Ja tästäkö lähtee sitten pelittojen peli pyörimään? No, ainakin siihen tulee mahdollisuus, kun siellä Jesse Peltonen vedetään nuriin ja siitä tulee Keupa rangaistus. Pelaamolle. Kampituksesta 2 minuuttia. Jesse veti Jessen nuriin ja siitä tuli Keupalle rangaistus. 17-11 erää jäljellä, eli 2:49. Kolmatta erää pelattu, kun nyt saa sitten pelitat YV-mahdollisuuden. Juurikin näin. Koponen
pelittää aloittajana. Voittaa aloituksen. Kiekko viivaa ja noin välittömästi nosto siihen maalille. Siinä on etukulma hetken aikaa vapaana. Pääsekö Keupa purkamaan? Ei pääse, vaan Sopanen pitää kiekko alueella. Ja sinne Sopasen alle jää. Hyvin pelitat pitää kiekko alueella ja siitä lähtee sitten ylivoimapeli pyörimään. Väinöllä laukoo viivasta. Karjalainen nappaa haltuunsa ja Karalahti hoitaa loput. Siellä Karalahti ja Koponen ottavat nyt sitten seuraava juttu. Tuokin on keskenään siinä maalin kulmalla. Kyllä se Kenikin osaa. Joo, ja puolustajan tehtävä, että laittaa ne vastustajan hyökkäät siellä ojennukseen. Että minuutti 36 rangaistusten jäljellä. 2-2 siis lukemat täällä Keuruulla. Ja aloitus Keupapäädystä. Koivistoinen voittaa aloituksen ja välitön purku tulee. Purkuyritys Keupalta ei tule keskialueelle asti. Tarkkanen. Eli Mäki kaksikko taistelee kiekosta. Pelita pitää kiekko alueella. Viljanen takaisin Elimäelle. Viljanen, lähteekö laukomaan? Ei vaan, sieltä maalin takaa kierrätetään. Minuutti, 10 sekuntia vielä ylivoimaa pelitoilla jäljellä. Ja Sopanen hakee myöskin paikkoja. Elimäki pistää siihen maaliin eteen. Siitä ei heti kuitenkaan pelitä pääse laukomaan. Jopa saa sen verran pelattua kiekkoa. Nyt oli Myllylahti hyvin, otti nimenomaan sen Viljasen, mikä ensimmäisessä erässä oli siinä YV-llä vapaana, niin otti mailan pois nyt, että sen verran oli puottanut tuohon keskemmälle, että nyt sitä tilaa ei enää ollut siinä. Tärkeä purku Keupalle, kun sieltä sitten pelitat lähtee polkemaan uudestaan sitten kohti hyökkäysaluetta. 40 sekuntia vielä ylivoimaa jäljellä. Hyvällä vauhdilla tulee Sopanen ja laukoo. Karjalainen torjuu, kiekko pomppii sinne maalin taakse ja nyt sitten taitaa lähteä pelittojen ylivoimapeli pyörimään, kun vielä vajaa puoli minuuttia ylivoimaa vierasjoukkueilla jäljellä. Kiekko viivaan, Tuhkanen pitää kiekko alueella, levitys. Siellä Tuhkanen viivassa, mutta ei ole niin vapaana, että sinne uskaltaisi laittaa. Häkkinen. Kiekko kulmaukseen Rajamäelle. Rajamäki laidan kautta sinne Alanteelle. Keupa pääsee väliin ja joukkue täysilukuinen. Karjalainen ohjaa kiekon kulmaukseen. Pelitta pyöritys jatkuu edelleen. Rajamäki, mutta siihen pääsee Keupa väliin. Siinä on Pelaamo ja siinä on mukana myöskin Clairoux. Häntä tavoitellaan, mutta siihen pääsee Pelitat väliin. Pelitat tulee hyökkäysalueelle. Siinä Häkkinen törmäilee Karalahteen matkalla. Karalahti ottaa kiekon kulmauksessa eteenpäin Pitkäselle. Nyt on sitten tämä tulessa liekeissä oleva ketju nyt ollut ketju kentällä jälleen, kun kiekko kulmaukseen. Ja kaksi maaliahan tämä ketju on jo tässä ottelussa tehnyt. Kiekko viivaan, hyvät harhautukset siinä puolustajalta ja sitten kiekko maalin taakse. Karalahti, saako pidettyä kiekko edelleen alueella? Ei saa, vaan se tulee keskialueelle, myrsky. Ja sitten puolustuksen kautta mennään Myllymäki. Kiekkoa eteenpäin. Ja nyt sitten pääsee, sieltä tulee myrsky, siellä on maali edessä myöskin Simon Taival, myrsky laukoo, menee ohi maalin. Simon Taival oli siinä mukana, mutta myrsky on sen verran lämmin mies, että yrittää itse. Rajamäki pomputtaa kiekkoa eteenpäin, Keupa ei saa kiekkoa keskialueelle, Rajamäki pitää kiekko alueella. Koponen laukoo, Karjalainen torjuu ja sitten tulee kiekko keskialueelle, Sopanen pitkän vartensa ja pitkän mailansa kanssa siinä hassuttaa Simon Taivalta. Ja nyt on sitten vaihtovirhe kyllä. Aivan erittäin selkeä vaihtovirhe. Nyt meni ohi kyllä nyt tuomarilta. Että joo, siinä oli kyllä monta miestä. Osu sekä kentälle tulevaa että kentältä poistuvaan pelaajaan peräkkäin, eikä tullut vihellystä. Joo. Ja sitten tulee vihellys, mutta sen takia, että kiekko on siellä laidan ja luistinten välissä.
7-0-1 pelattu kolmatta erää ja aloitus keskialueen puolelta. Ja tilanteet mestisotteluista. Hokki Leki 50 minuuttia 3-1. Kiekko Vantaa Jokipojat 47 minuuttia 2-3. JYP Akatemia Hermes 44 minuutin kohdalla 3-3. Kun sieltä sitten Keupa voittaa aloituksen ja omalta alueelta jälleen lähtee tätä hyökkäystä rakentelemaan, mutta pitkänä menee päätyyn ja aloitus takaisin Keupa päätyyn. Liigassa tilanteet. HPK Kärpät 41 minuuttia 1-4. Kalpa Blues 45 minuuttia 0-3. KK Lukko 47 minuuttia 2-1. Sport Ässät juuri kolmas erä alkanut tilanne 4-1. Ja kahden erän jälkeen Tappara JYP tilanteessa 3-0. Ja semmoinen huomio tuosta Bluesista, että heti tuo verottajan, tai siitä ilmoituksesta, että verottaja hakee Bluesia konkurssiin, niin voitto Jyväskylästä maalee 1-4 ja nyt Kuopiossa johtaa 0-3. Taisi pelaajat saada vähän sisua tuosta, että taistellaan. Kyllä varmaan, että siellä on näyttö, että varsinkin jos ajattelee, että työpaikat lähtee niiltä, joilla sopimuksia ensi kaupaksi olisi, niin kyllähän siellä näyttö haluaa. Kyllä tuo enemmän tuo Kuopiossa voittaminen ihmetyttää, että mikäli ne on voittaa. Että kyllä mä nyt ehkä osaisin muutama JYPin viimeaikaisen pelin nähneenä, niin siellä ei ole ihan palikat kohdallaan kyllä. Että. Totta. Ja pitkästä aikaa edellinen voitto tuli tuossa hetki sitten 4 vuotta sitten Bluesilla Jyväskylässä ja nyt heti perään. Semmoisia putkia aina. Välillä tulee. Mutta se liigasta, kun kiekko täällä Mestishokiliigassa pyörii pelittä alueella keupapelaajien toimesta. Nosto sinne maalille, Rami nappaa kiekko haltuunsa ja ottaa pelikatkoja. Siellä on ihan oikea pelutustapa. Heiskanen, Rautakorpi, Nieminen Akselilta, että tämä on oikeastaan ainut kenttä Keupalla, joka saa niinku järjestelmällisiä hyökkäyksiä tuolla aikaan, tämä Maasalon ketju, että ei ole ihme, että vaikka loppua kohti vieläkin enemmän tulisi kuormaa. Aloitus pelittä päädystä. Ja kiekko kulmaukseen, Clerou. Nosto sinne kulmaukseen, toiseen kulmaukseen. Keupa ei saa pidettyä kiekkoa alueella. Sieltä tulee ruotsalaiselle sitten juoksukiekko nostomaalille, mutta siihen pääsee Keupa puolustaja väliin. Ja sitten tulee 2-2 vastaan. Keupa Koivistoinen harhauttelee siinä puolustajaa Väinölää tilanteessa. Pelitat tulee ja Koivistoinen tulee takaa ja ottaa kiekon ylipuhtaasti mieheltä pois. Nostaa sen sinne Larmin maalille. Larmi pudottaa kiekon peliin juurikin Väinölälle. Väinölä kiekko eteenpäin, Pälve pääsee väliin ja sitten on tulossa 2-1 paikka pelitoille. Vaaran paikat on Keupa-alueella, mutta Keupa saa purettua kiekon keskialueelle. 11 minuuttia jäljellä tätä erää ja siinä tulee sitten paitsio. Paitsi otetaan pois. Yllättävän paljon aaltoilee peliä, että 2-1 ja 2-2 ja tuommoisia YV-huokkäyksen poikasia tulee aika yllättävän paljon, että kummallakin yritystä riittää, ainakin hyökkäät menee aika syvälle, että niistä niitä yleensä tulee. Hokki Leki ottelu 51 minuutin kohdalla tilanteessa 3-1. Kiekko Vantaa Jokipojat 49 minuuttia 2-3. JYP Akatemia Hermes siellä maaleja on mätetty melko tasaiseen tahtiin, 46 minuuttia pelattu ja JYP Akatemia johtaa maalein 4-3. Siinä, huomio Niemisen käyttäytymistä tuossa mainoskatkalla, että näytti ihan selvästi pojille, että niin kuin, ei mennyt niin paljon tunteella, että kumminkin, että pitää järki mukana, että rauhoitteli vaan tuolla, että ei mennyt niin, ehkä niin syvälle noissa hyökkäyksissä ja anneta niitä vastahyökkäyksen paikkoja. Aloitus keskialueen puolelta. Pelitot voittaa aloituksen nosto Keupa-alueelle. Seeväänen Rajamäki kiekkoon sinne kulmaukseen. Ne joutuu Pälvekin myöskin hieman vaikeuksiin. Nosto kuitenkin keskialueen puolelle. Tuukkanen
puolenvaihto sinne Hiltuselle. Hiltunen kiekko ränniin. Keupa pitää se alueella. Sevänen ja sitten Kukonlehdolta kiekko pomppii sinne omalle alueelle. Pälve Kukonlehto takaisin Pälveelle. Erän puoliväli lähestyy 2-2 lukemissa ja kohta 10 minuuttia tätä kolmatta erää pelattu. Mörsky nostaa kiekon päätyyn. Sopanen kiekko ensimmäisenä. Karalahti nostaa sinne maalille. Larmi kauhoo kiekon haltuunsa ja ottaa pelikatko. Liigatilanteet. HPK Kärpät 45 minuuttia 1-4. Kalpa Blues 48 minuuttia 0-3. KK Lukko 48 minuuttia 2-1. Sport Ässät tilanteessa 5-1 43 minuutin kohdalla. Ja JYP on kaventanut paluun tehneen Jani Tuppuraisen maalilla kolmannen erän alkuun Tappara JYP-ottelun 3-1. Kun kiekko pelittää alueelle, Sopanen nostaa sitä keskiviivan tuntumasta kiekon keupa-alueelle. Nosto takaisin keskialueelle. Pelittää puolustuksesta lähdetään. Sopanen. Ja jälleen sitten palautus keskialueelle. Monta. Joo, siellä tulee taas Maasalon ketju kentälle, että pojat vetää melkein joka toista tällä hetkellä, että ihan oikea ratkaisu. Joo, siellä on onnistumisista palkitaan ja ne ruokkii myöskin lisäonnistumisia. Monesti kun sieltä sitten Metsola laukoo, pomppii siitä Myllymäen hanskasta sitten ohi maalin. Kiekko maalin taakse. Ja hyvällä karvauksella pelität siinä myöskin pelaaja. Saa siitä palkinnon, kun Alanne pistää maalille. Ja onpa paikat. Mutta sen verran sai väliin mailaa. Joo, Olli Tervu katsoi pelkästään Sopasta siinä ihan oikein, että näki, että syöttö lähtee. Niin yritti vaan osua mailaan ja Karjalainen hoiti lopulta. Ja piti lukemat 2-2. 8.49 vielä tätä kolmatta erää jäljellä. Ja 2-2 lukemissa. Tasainen kierros muuten kuin Hokkileki. 3-1 Kiekko-Vantaa Jokipojat 2-3. JYP Akatemia Hermes 4-3. No, ainut ottelu, joka on tasa lukemissa tällä hetkellä, mutta yhden kahden maalin sisällä kaikki ottelut, muutkin ottelut ovat. Eli yhden kahden maalin pelejä joka paikkakunnalla tällä hetkellä, kun Rajamäki tuo kiekon hyökkäysalueelle. Jättää siinä puolustajan taakseen Tuhkanen. Nosto maalille, kiekko maalin taakse Koponen ja siinä on sitten korkealla mailalla pelattu tässä vaiheessa ja siitä peli katko. Kahdeksan 29 kolmatta erää jäljellä ja lukemat 2-2 keskialueelta aloitetaan. Virtanen, Karvinen vastakkain aloitukseen. Virtanen voittaa aloituksen. Hiltunen jättää siinä tarkkasta kyydistään. Vie kiekon sinne kulmaukseen. Kiekko maalin taakse. Karvinen ensimmäisenä kiekkoon. Nosto eteenpäin. Pulliainen taklaa miestä, mutta kiekko pysyy alueella. Nyt Keupa pääsee sitten vihdoinkin purkamaan. Kiekko pelittä päätyyn. Pulliainen ensimmäisenä perään sinne maalin taakse. Ottaa taklauksen vastaan, mutta pelitat pääsee kiekkoon ja tulee kiekon kanssa keskialueelle. Virtanen pistää kiekko pomputtaa alueelle, mutta ei itse pääse sitten pahojaan tekemään, kun se jo palautetaan keskialueen puolelle. Larmi pysäyttää kiekko maalinsa takana. Ja vähän vaarallisestikin pelaa siinä sitten Sopaselle kiekkoa. Ja Keupa pääsee väliin. Sopanen menettää kiekon. Siellä kulmauksessa Simon Taival taistelee. Niin se viimataan laitaan ja sitten pääsee pelitat tulemaan kiekon kanssa hyökkäysalueelle. Karjalainen ohjaa kulmaukseen. Myllymäki nostaa. Välitön palautus tulee sinne päätyyn. Ja nyt on hieman Keupa
purjeessa. Siellä Sopanen pistää upeaan paikkaan sitten Hynöselle kiekon, mutta tämä menee ohi maalin. Keupa pääsee purkamaan. Clerou lähtee haastamaan siinä kahta miestä. Sitten tulee hyvällä vauhdilla alueelle, jättää siihen Pitkäselle. Pitkänen ei heti saa syötettyä sitten omilleen. Ja Pelitat pääsee väliin. Nyt tulee sitten vastahyökkäys. Toiseen päätyy hyvä levitys Koposelle. Koponen pomputtaa maalille. Karjalainen torjuu ja sitten lähtee jälleen toiseen päätyy ylivoimahyökkäys. Pitkänen otetaan tilanteessa kiekosta pois ja kiekko pysyy kuitenkin alueella. Kiekko maalin taakse. Pitkänen. Maasalo. Maasalo katsoo. Kapteeni katsoo ja syöttää siihen Mörskylle. Mörskyllä on jalat kyllä yhtä tuleessa kuin kädetkin tässä ottelussa. Kaksi maalia mies jo tehnyt tässä ottelussa ja tulee hyökkäysalueelle. Miehen tunnistaa tuosta kultaisesta kypärästä ja siinä juuri syöttö sitten takakulmalle. Karvinen ei heti pääse siitä laukomaan. Hiltunen. Tuhkanen. Ja nyt pääsee sitten Pelitat kiekon kanssa keskialueelle. Nosto päätyy. Karjalainen pysäyttää Päälläve. Päälläve joutuu vaikeuksiin siinä Viljasen kanssa. Pulliainen ei saa kiekkoa pois alueelta. Ja pääseekö Keupa purkamaan? Nyt pääsee. Kukon Lehtoa tavoitellaan, mutta tämä syöttö menee. Sevää sieltä päätyy ja pitkä kiekko. 5.26. On siinä paikkoja ollut kyllä, siinä niinku haetaan kolmatta. Joo, ja siellä pojukuvissa istuskeen miettii, että mitä nyt tapahtuu. Että. Eikä tiedä, on autuaan tietämätön siitä, että on lähetyksessä. Joo, eikä varmaan vaikka tietäisikin, niin ei paljon ressaa tuo mies. Että. Ei varmaan ilme värähdä kumpaakaan suuntaan. Ei. Aloitus Keupa päädystä. Tasapelialoitus, Pelitat kaivaa kiekon, Sopanen vie kiekon maalin taakse. On ilo nähdä Vili Sopasta myöskin kentällä. Pitkän loukkaantumisen jälkeen palannut pelikentille ja tietysti yhtä sarjatasoa ylempänä mies on totuttu näkemään ja tullaan näkemään. Kun sieltä sitten Karvinen tulee kiekon perään kulmaukseen, sillä toinen ysi eli Eetu Sopanen sitten pistää kiekon matkaa eli Mäki. Tavoitellen sillä laidassa olevaa alannetta, mutta sitten tulee Keupa toiseen päätyy. Mutta Sopanen nappaa häneltä kiekon ja alanne tuo kiekon alueelle. Karalahti menettää kiekon mailan tilanteessa, niin kuin kiekonkin tietysti, kun sitten tulee Keupa ja siinä on Paitsio. Paitsio siinä oli mahdollisuus päästä hyvään hyökkäykseen sitten sinne Larmin maalille, mutta Paitsio pysäyttää tämän hyökkäyksen rakentelu. 4.36 vielä erään jäljellä. Hokkileki 56 minuuttia 3-1. Kiekko Vantaa Jokipojat 55 minuuttia 2-3. Jyp Akatemia Hermestä 52 minuuttia 4-3. Ja täällä siis lukemat 2-2, kun 4,5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Kiekko Keupa maalille. Karjalainen ottaa pelikatkon. Liigatilanteet. HPK Kärpät 1-4, Kalpa Blues 0-3, KK Lukko 3-1, Sport Ässät 5-2 ja Tappara Jyp 3-1. Aloitus Keupa päädystä. Koponen Koivistoinen vastakkain aloituksessa. Kiekko sinne Keupa maalin taakse. Olli Tervo, Clerou. Puolen vaihto, kiekko pomppii sinne Väinölälle. Sopanen Rajamäkeä tavoitellen, kiekko pomppii takaisin Sopaselle. Sopanen kääntää ja nostaa kiekon ränniä pitkin sinne kulmaukseen. Rajamäki pysäyttää. Tuleeko kiekko keskialueelle? Kyllä tulee. Clerou. Ja nyt on Keupala ylivoimahyökkäys. Kiekko jää vähän Simon Taivalella
jalkoihin ja nosto keskialueelle Koivistoinen. Karalahti tavoittelee Simon Taivalta, mutta oli pitkä kiekko. Pari samanlaista paikkaa Keupolle, että on päässyt YV-hyökkäykseen, niin se viimeinen syöttö sitten on ollut. Ei ole ihan mennyt sinne mihin haluaa, että kyllä sitä ainakin tarjotaan niitä paikkoja, että toi on mun mielestä Keupolta oikea tapa pelatakin, että omassa tarkasti ja vastahyökkäyksestä, kun näyttää pelitalolla kova halu ratkaista tässä lopussa vielä. Aloitus Keupo päädystä. Virtanen, Karvinen vastakkain aloituksessa. Karvinen voittaa tuon aloituksen. Ja sitten Simon Taivalla rauhoittaa kiekon sinne maalin taakse. Sieltä lähtee Tarkkanen nostamaan, nostaa kiekon päätyyn. Larmi puuttuu peliin. Nosto sinne maalille. Pelitat ei saa purettua. Siihen keskelle tulee, mutta Pelitat pääsee väliin ja nyt tulee sitten Alanne hyökkäysalueelle ja maalipaikkoihin pääsee, mutta nostaa kiekon sinne maalin taakse. Sevänen, kiekko maalin taakse. Vajaa 3 minuuttia, 3. erää ja varsinaista peliaikaa jäljellä, kun kiekko kulmaukseen. Ja hyvin karvaa kyllä Pelitat tällä hetkellä, kun sitten Keupa tulee hyökkäysalueelle. Pulliainen pomputtaa siihen maali eteen ja Pelitta purku, pitkä kiekko ja aloitus Pelitta päätyy. Nyt tää loppu varmaan millä taktiikalla loppu pelataan, mitä luulet? En tiedä, kyllä Pelitolle näyttää olevan kova halu saada tää loppumaan tässä varsinaisella peliajalla, että tulee vieläkin ylhäältä päälle, että vaikka 2,5 minuuttia jäljellä enää, niin siinä olisi ehkä se Keupan paikka, että sitten kun omista pääsee, niin nopea hyökkäys. Että. Ja tasainen sarja, kun tuossa puhuttiin Keupan kannalta tärkeistä sarjapisteistä, niin kyllähän ne pelit olivat myöskin yhtä lailla tärkeitä. Totta kai ovat 23 pistettä ja siinä on oikeastaan viiden pisteen sisällä on 6 joukkuetta. Sijat 5-10 siinä, kun kiekko sitten Keupan alueelle. Tarkkanen palautus sinne Karalahdelle. Tarkkanen 2 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Pitkänen kiekkoränniä pitkin eteenpäin, tulee sinne maalin taakse. Mörsky ei siinä kiekkoon pääse, vaan sieltä tulee avaus. Pitkänen pääsee siihen väliin. Sitten vedetään jo Mörskyäkin hieman nurin siinä tilanteessa ja Yleisö viheltää, sitten ottaa ilkeen pompun siinä karjalaisen mailasta kiekko, mutta saa kiekko haltuunsa. Ja peli katko. Hokkileki, minuutti jäljellä 4-1, kiekko Vantaa Jokipojat, 2 minuuttia peliä jäljellä 2-3, varsinaista peliaikaa siis, ja JYP Akatemia Hermes, 55 minuuttia 4-3. Minuutti 43. Viimeistä 2 mennään Keuruulla, lukemat siis 2-2, aloitus Keupa päädystä. Keupa voittaa aloituksen, mutta Pelitat saa kiekon siihen maalille ja ei se olisi iso ohjaus tarvinnut olla tai nosto, kun se olisi voinut olla maalissakin. Vaaralliset paikat, mutta Karjalainen pitää maalinsa puhtaana tässä tilanteessa. 1.37. Pelitat voittaa aloituksen. Rajamäki kiertää siihen maalille. Sevänen nappaa mieheltä kiekon ja pistää se eteenpäin Koivistoiselle. Hyvä levitys Simon Taivalla. Kiekko jää sinne kulmaukseen. Pelitat pääsee väliin, mutta ei pääse purkamaan. Sevänen nostaa kiekon siihen maalin kulmille. Sopanen tuo kiekko keskialueelle, hyvin suojasi Eetu Sopanen kiekkoa. Ja sitten palautus sinne Metsolalle Pelitta alueelle. Minuutti 3. erää jäljellä. Kun Keupa saa kiekon päätyy, Pitkänen menee
Metsolan kanssa taistelemaan sinne kulmaukseen kiekosta. Maasalo ja Virtanen myöskin tilanteessa kaivamassa. Sinne tulee talkoisiin myöskin Niko Tuhkanen. Keupa nostaa kiekon sinne maalin taakse pitkänen, niin kiekkoa saa. Sen ottaa Tuhkanen ja pistää eteenpäin. Virtanen keskikaistaa, hyvä levitys ja laukaus menee ohi maalin. Ja vaaran paikkoja eletään sen suhteen tietysti, kun viimeistä minuuttia mennään ja vastahyökkäyksistä hän se voi tietysti pomppia niin kuin siinä. Kenttämestari erikoinen Mörsky nostaa kiekko alueelle. Kiekko kulmaukseen. Ja miehet perään, Mörsky hakee sen kiekon sieltä. Keupa saa pidettyä kiekko alueella, nyt on muutama sekunti enää jäljellä, nyt ei enää maalipaikkoja tulee ja 1-1 pisteet tässä vaiheessa, 2-2 lukemat ja sitä yhtä jaossa olevaa pistettä haetaan sitten ensi 3-3 vastaan jatkoajalta. Joo, mielenkiintoinen nähdä, itse en ole vielä nähnyt yhtään annettu peliä niin tällä uudella sääntömuutoksella, että hyvin on, hyvällä rasentilla on kyllä tuonut lisää ratkaisuja noissa jatkoajoissa, että yhden, tai olikohan se, no se varmaan oli ensimmäinen tällä kaudella tällä Keurulla, mikä näin, niin se taisi kestää, olikohan se 16 sekuntia, 16 kun olisi ollut, ja taisi olla Mörsky, joka teki sen. Tai Peränen taisi tai laittaa ainakin, joo, joo, siinä ottelussa, joo, kyllä. Ja veikkaisin kyllä, että sieltä kahdella hyökkäillä lähdetään Maasalo Mörsky sitten, en tiedä, näin veikkaisin, että siellä piirteli kovasti Nieminen lappuun, että ja varmasti on valmiiksi mietittynä jo, että ketkä sinne lähtee pelaamaan, että on oma lajiinsa. Lopputulos, ensimmäinen lopputulos tämän illan mestiskierroksella tulee Kajaanista Hokki Leki loppulukemat 5-1. Kiekko-Vantaan Jokipojat, siellä on ilman maalivahtia Kiekko-Vantaan Janne Överström tasoittanut ottelun lukemiin 3-3, eli tuo ottelu mahdollisesti on menossa myöskin jatkoajoille. Jyp Akatemia Hermes tilanteessa 5-3. Siellä Taavi Tiala vie nyt Jyp Akatemian 5-3 johtoa. Ja täällä on näköjään sitten korjaustoimenpiteitä menossa. Siellä on toimitusjohtajan johdolla. Siellä ruuvaillaan. Pleksi lähtenyt irti. On ruuvit löysällä. Varmaan isot miehet niin antaa niin hyvin periksi noin ostokaakalla, että se on vaan lähtenyt pois välistä. Kyllä. Tässä nähdään, että onko kenttämestari harjoitellut omalla ajalla Leksin kiinnitystä, että kuinka kauan menee. Nyt on se, jos on harjoiteltu, niin nyt on se ensi ilta. No, mikä ilta kuin ilta. Näytön paikka. Taitoja seurataan. 5 minuutin jatkoaika hetken kuluttua alkaa, kun siinä kuvissa Emil Larmi pelasi tosiaan 20. maajoukkueessa Venäjää vastaan 0 pelin. Tampereella olin katsomassa tuota ottelua ja vakuutuin kyllä miehen otteesta. Siellä oli pelittäjoukkueesta myöskin Eetu Sopanen. Loistavia nuoria tulevaisuuden lupauksia ja nykyisyyden tähtiä jo tässä sarjassa. 3-3 lukemissa Kiekko-Vantaan Jokipojat on toden totta nyt sitten mennyt myöskin jatkoajoille, eli siellä myöskin sitten voittajaa vielä haetaan sitten ekstra ajalta. HPK on tullut liigassa peliin mukaan Kärppiä vastaan, 1-4 lukemista noussut jo 3-4, siellä 55 minuuttia Hämeenlinnassa pelattu ottelua HPK Kärpät ja lukemat siis 3-4. Kalpa Blues 58 minuuttia 1-3, KK Lukko 58 minuuttia 3-1, Sport Ässät 53 minuuttia 5-2 ja Tampereen Hakametsässä Tappara Jyp lukemissa 4-1, kun 52 minuuttia on pelattu. Siinä yritin lukea Niemisen huulta, että mitä mahtaa sanoa, mutta suu kää niin pelaajauraallekin, että ei sitä oikein saanut selvää. Verrattuna sitten tuonne Pelitat-aitioon, niin siellä valmennus seisoo ja ei sano oikeastaan mitään. Vähän kaksi erityyppistä lähestymistapaa tähän jatkoon ja alkuun. Nopeat on liikkeet, Huulten liikkeet myöskin siellä
Mites ihan, no, minkälainen alku ollut legendan valmentajauralle? Varmaan on ollut haastavaa, että onhan oma lajinsa totta kai tuo valmentaminen, mutta varmaan oppii joka päivä uutta, että ja matka on alussa Niemisellä ja niin kuin tällä nyt tämän kauden keupajoukkoillakin sinällään, että se koko ajan varmaan rakentuu kauden aikana. Kyllä, kyllä, että olisin sitä totta kai toivonut, että valmentaja ura olisi sillä jatkunut täällä vähän pisempään, mutta tämän kauden, että olisi saanut ehkä sitten vähän rauhallisemman niin sanotusti ympäristön tehdä, mutta Ihmisten joukkue, näinhän se slogani menee ja niin kuin kuvista näkyy, että kyllä siellä ollaan tunteella, että tunteella pelin sisällä, että täällä nyt sitten rakennustoimenpiteet jatkuvat siellä kulmauksessa niin kuin vielä. Mä tuossa rupesin miettimäänkin, että hyppää ei pelaa ja siellä se näyttää kuvissa oleva huollon ja lääkärin kanssa kattelee peliä, että harmi sinänsä, koska Panulla noita loukkaantumisia on tässä ollut kauan mittaan ja iso osa kumminkin tätä puolustusta, että semmonen varma puolustaja, minkä voi lyö paikkaan kuin paikkaan kentällä, että JYP Akatemia Hermes-ottelu on myöskin päättynyt lukemiin 6-3, eli tärkeä voitto JYP Akatemialle siellä viivan tuntumassa, siellä taistellaan noista, no vielä nyt tietenkin pudotuspelipaikoista kovasti, mutta sieltä viiva alapuolella, siellähän Keupa ja JYP Akatemia tällä hetkellä sitä niin sanotusti perää pitävät tällä hetkellä. Ja täällä vaan. No nyt sinne siirtyi itse toimitusjohtaja laittamaan sitä, että noniin. Ei ilmeisesti mennyt sillä lailla, kun oli kenttämestari kuvitellut. Että joo. Ja jos nyt. Joo. No mitäs tässä, niin, mitäs tässä nyt sitten? Kertoo tähän väliin. Katsellaanpa vaikka noita tulevia otteluita. Kaivellaanpas tuosta lävitse niitä tähän väliin. Jatkoaikaa täällä nyt odotellaan sitten alkavaksi Keuruulla, kun saadaan tuo laita myöskin kuntoon, mutta kyllähän turvallisuus ennen kaikkea. Totta kai, ja eikä se voi, se oli ihan selkeästi kokonaan toista, että se on tosi paha paikka. Että hyvä, että huomasivat nyt ennen kuin peli alkoi, ettei vaan se tuu mitään. Taisi mielenkiintoinen nähdä kyllä toi Simon Taivalla tuossa 4-4 vastaan, tai 3-3 vastaan, että aika hyvin tuntuu liikkuva. Että nyt oli ensimmäinen peli, minkä näin miehen pelaava. Että Pelittojen seuraava ottelu on Tikkurilassa, Kiekko-Vantaan vieraana 18. päivä, eli keskiviikkona kello 18.30. Keupan seuraava ottelu on kotiottelu sitten ensi viikon perjantaina. Näyttää tulevan, joo. Mä yrskyn kyllä veikkasin, mutta näyttävät kahdella hyökkäällä pelaa niin kuin ajattelinkin, mutta Koivistoinen tohon ja olisiko Sevänen sitten Sevänen pakkina. Ja joo. JYP Akatemia siis perjantaina vieraana täällä Keupaa vastaan, kun nyt sitten lähtee jatkoaika käyntiin 3-3 vastaan, niin kuin nykysäännöissä näitä jatkoaikoja pelataan. Ja nyt on tilaa ja aikaa niin sanotusti niille, jotka haluaa ratkoa. Että ja Möllin tässä pelaamista seuranneena niin veikkaa, että haluaa kiekkoa aika paljon. Ja se on aina hyvä asia, kun Möllillä on se päivä, että se haluaa sen kiekon koko ajan. Nyt sitten tulee pelitoille paikka ja siitä tulee ratkaisu sitten. Ei pääse Örsky koskemaan kiekkoon ja koella Rajamäki ottaa sitten. Joo, siinä ei kauan mennyt. 33 sekuntia ja ratkaisu tuli. Että se olisi ollut se seuraava syöttö, mikä olisi mennyt Mörskylle ja sitten olisi tullut niin maali. Näin.
spekulaatio. Näin hyvä aina spekuloida, varsinkin jälkeenpäin, että mitä olisi voinut käydä. Mutta tärkeä maali pelitoille, se jaossa oleva piste matkaa sitten myöskin, eli 2 pistettä kaiken kaikkiaan nyt sitten Heinolaan pelittojen matkassa. Jatkoaika osumalla, kun siitähän se nähdään vielä hidastuksena. Kyllä pesää tarkka laukaus. Että. Mutta siinä oltiin jo vähän menossa hyökkäämään ja kiekko ei ollut. Ja Soponen sai sen katki tuossa ja laittoi keskelle. Ja onpa täällä pelittä lippu myöskin katsomossa äsken kuvissakin näkyi. Eli kannattajia on paikalla oikein 2 kappaleen täällä. Ainakin vähintään Heinolasta. 33 sekuntia ehdittiin jatkoaikaa pelata ja siinä se ratkaisu sitten tuli. 1 piste Keupalle, 2 pelitoille. Joo, sinänsä hyvä, että yksikin tuli, että alussa näytti kyllä siltä, että ei tämä nyt oikein lähe, mutta enemmän niin kuin on Keupun pelaamissa ollut viime aikoina, että loppua kohti paranee, mutta se nyt ei tänään riittänyt kuin sitten 1 pisteeseen ja näin. Vierasottelut jatkuvat pelitoilla Tikkurilassa Kiekko-Vantaan vieraana keskiviikkona. Sitten onkin perjantaina kotona pelitoilla vastassa Leki ja Keupan seuraava ottelu onkin sitten vasta perjantaina kotiottelulla JYP Akatemiaa vastaan. Eli tämä ja olisiko ollut vielä seuraavana päivänä, oli sitten Akatemia vastaan Jyväskylässä. Joo, kyllä. Että siinä oli vähän semmoinen back to back niin sanotusti. Kahtena peräkkäisenä päivänä pelataan vuoron kotona ja vuoron vieressä samaa joukkuetta vastaan. Ja joo. Paikallisderby niin sanotusti. Että kyllä. Mitäs muuten näistä ihan lyhyesti, niin näistä Keski-Suomen paikallisderbyistä tai ylipäänsä? Niin kyllä itse kun sai viime kaudella olla noissa peleissä mukana, niin onhan hienoja tapahtumia sekä täällä kauden avaus ja sitten niin Jyväskylässä, että hyvin oli porukkaa niissä peleissä. Ja se oli melkein kuin Jyväskylässäkin kotona olisi pelannut, että niin paljon oli täältä ja näin, niin Keupon väriä. Mutta näitä kohti, revanssi viikonloppua kohti sitten mennään, mutta lyhyestä virsi kaunis. Kiitos Tomppa mukanaolosta. Joo, oli taas mukava olla, että ei, onhan tämä, totta kaihan tuolla olisi laatikossa, mutta kyllä se on näinkin ihan mukava. Saukkonen Jutila kaksikko käänteisesti kiittää, kuittaa ja kumartaa. Näin jo. Hyvää viikonlopun jatkoa Tomppa. Myös. Ja kaikille katselijoille. Ja kuuntelijoille. Kiitos seurasta. Näkemiin.